Minä olen 1-2-vuotiaana. Mitä säännössysteemi on silloin voimassa? Niin, mutta ei ollut. Se on niin kuin ylinpäättävä valta. Kuka? Tällä hipoksella. Silloin sitten ei alla valiteta. Mutta täällä sun Kimmolla, kun Itänen on Kimmo Esteori, joka hyväksytty 2 kirjan vanhempi, niin he on kysynyt Orille käyttöön, niin sanoo, että tammakoittaiset luvat ei hakea. Ja niin. Vähän kuin se edellinen kannassa. Niin on soittanut niin ei ollut. Mutta mä laitoin ja ne käsitteli sen vaiheen. Numero 15, Wahidi. Tämä on Suomessa syntynyt tamma, jonka kasvattaja ja omistaja on Elisabeth Mariani Serati. Tämä on kuitenkin rekisteröity Hanno-Pei. Isä on vain Lin Dancer, emän isänä Gladeuar. Tämä tamma edustaa hyvää ratsahevostyyppiä ja on ryhdikäs. Sillä on melko pitkä kaula, jonka ylälinja saisi kuitenkin olla vahvempi. Sillä on pitkä, pyssy lapa, rungossa on hyvä syvyys ja sillä on lihaksikas vahva takalta. Tällä hevosella on molemmissa etujaloissa supistuneet etusääret, se on erittäin suppuvarpainen edessä ja se molemmissa etujaloissa on yhdensuuntaissiirtymät. Liikkeet ovat ahtaat ja takajaloissa on epävakaa kiinni käynnistä. Käynti on matkaavoittavaa, mutta vielä edessä on hieman voimatonta, ravi on tahdikasta ja enokasta. Pisteitä 8, 7, 5, 7, 8, yhteensä 35 pistettä ja palkitaan toisella palkinnolla. Parhaana ponnistelusta.